Yritetään sinun kanssa viestiä, joka. Ai minä. Joo, opettaja, kiitos. Kyllä, kyllä. Viesti. Joo. Kun sinä kirjoitat viestin, joo, mitä sinä kirjoitat ensin? Miten sinä aloitat viestin? Hei, esimerkiksi. Kyllä, joo, kyllä. Joo, eli alkutervehdys. Joo, esimerkiksi hei, kyllä. Joo. Ja sitten vaikka nimi. Kato, joo. Nimi. Esimerkiksi Raisa. Joo. Joo. Hei, Raisa. Ja sitten, mikä tämä on? Ootapa pieni hetki, mä näytän sulle. Joo, tämä. Tämä pieni. Mikä se on? Tiedätkö? Piste, opettaja. Pilkku. Pilkku, anteeksi. Pilkku. Ei mitään, ei mitään. Joo, kato. Jos pilkku, joo, jos tämä hei Raisa pilkku, ja sitten sinä aloitat viestin pienellä alkukirjaimella. Kato, pieni V. Okei, okay, V. Joo, pieni pilkku. Ja tämä pieni. Joo. Joo, kyllä. Sitten, hei Raisa, ja onko tässä, kato, onko pilkku? Onko täällä? Pilkku? Ei ole pilkku. Ei mitään. Opettaja. Ei mitään. Joo. Joo, ei mitään. Ja kato, viesti, sinä aloitat viestin isolla, iso V. Kirjoilla, okay. Joo. Isolla alkukirjaimella. Kyllä. Okei. Okay. Ja sitten vielä yksi juttu. Hetkinen. Joo. Esimerkiksi tässä. Tässä. Mikä tämä on? Hei ja tämä. Ja huutomerkki tämä on. Huutomerkki, kyllä. Ja joo. Sinä aloitat. Iso kirja. Kyllä, isolla alkukirjaimella. Joo. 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 Tämä on sähköpostiviesti. Joo. Onko sinulla sähköpostiosoite? Joo, on opettaja. Joo. Kyllä, kyllä. Eli sinä kirjoitat esimerkiksi hei Raisa, sitten pilkku ja sitten tämä pieni alkukirjain. Joo, ja sinä kirjoitat. Joo. Viestin, kyllä. Entä lopussa, viestin lopussa? Tämä on alku, viestin alku, viesti alkaa, sitten sinun viesti ja lopussa. Mitä sinä kirjoitat viestin loppuun? Viesti loppu. Esimerkiksi opettaja kirjoittaa hei hei. Sähköpostiviesti. Ei. Sähköpostiviesti. Okei, sähköpostiviesti. Hei. Ei. Terveisin. Joo, anteeksi, unohtaa opettaja. Joo, terveisin, Amina. Kyllä, joo. Kyllä. Jos sinä kirjoitat esimiehelle, kuka on esimies? Kuka on esimies tai opettaja? Tai kyllä. Toimisto. Esimerkiksi, joo, se on virallinen, muodollinen viesti. Joo, ja joo. Viestin loppuun kirjoita terveisin. Joo, kyllä. Joo, jos ystävä. Ystävä. Ei enää ystävää. Joo. Ei tärkeää kirjoittaa terveisin, koska hän tiedä, kuka sinä olet. Kyllä, kyllä. Vaikka sä kirjoitat oman nimen, vaikka sä kirjoitat Amina. Joo. Tai sitten voit T-piste. Joo. T-piste. Amina. Kyllä. Tai Amina, tai sitten terkuin. Terkuin Amina. Joo. Terkuin Amina. Joo, jos ystävälle. Joo. Kyllä. Okei. Okay. No niin, nyt kirjoitetaan. Voisitko lukea nyt tämän?
ensimmäisen. Joo, opettaja. Joo. Olet sairas, kirjoita sähköpostin viestin sinun esimiehille. Joo. Olet sairas ja sinä kirjoitat sähköpostin viestin sinun esimiehelle. Miehelle. Joo. Tai opettajalle. Kyllä. Ei. Kyllä. Joo, tai opettajalle, jos sinä olet koulussa. Kyllä. No niin. Joo, vaikka minulle kirjoita nyt. Joo. Joo. Mä kirjoitan opettajalle, pieni hetki. Sinun opettajalle. Joo, ole hyvä. Aloita sopivalla tavalla. Miten sinä aloitat? Minä. Hei. Opettaja, joo. Hei. Hei, okei. Okay. Kyllä. Pilkku. Pilkko, no niin. Joo, Heikseniä. Pilkko. Joo. Pilkku. Joo. Olen, se, joo. Olen esimerkiksi nyt. Olen. Pieni, sori. Pieni vai iso? Iso alkakirjoin. Iso opettaja. Minä. Jos pilkko. Pieni, entäksi pieni. No, joo, joo, kato. Joo, pilkko ja pieni alkukirjain. Joo, joo. Okei, okay. No niin. Mä kirjoitan tähän. Joo, okei. Okay. Heikseniä, olen? Olen Amina. Olen sairas. Joo, olen sairas. En voit kirjoittaa lisää. Joo, en voi tulla tänään koulussa esimerkiksi. Terveisin Amina. Joo, olen sairas, joten. Olen sairas, joten en. Mitä? En voi tulla. Joo. Koulussa. Koulun. Joo, tänään. Joo, koulun. Tänään koulun. Jos sana kurssi. Joo. Mihin? Kurssi. En voi tulla tänään. Koulun. Jos sana kurssi. En voi tulla tänään kurssille. Hyvä. Joo. Kyllä. Kyllä. Olen sairas tai olen flunssassa. Joo. Olen flunssassa. Joo. Joo. Voit kirjoittaa. Kyllä. Joo. Milloin? Milloin sinä pääset kurssille ja aiotko sinä mennä lääkärille kerran? Joo, kyllä opettaja, mutta minä luulen, minä voi tulla huomenna kurssille. Okei, okei. Huomenna kurssille, joo. Joo. Joo, eli sinä et mene lääkärille. Joo, minä en mene lääkäri. Joo, en aio mennä. En aio minna lääkäri. Lääkärille. Lääkärille. Joo. Joo. Luulen, että. Tulee huomenna. Kyllä. Luulen, että tulen tai pääsen. Pääsen huomenna. Kyllä. Pääsen huomenna jo mihin? Tai mitä tekemään? Opiskella? Pääsen. Joo, opiskelle. Joo, pääsen huomenna opiskella. Mitä tekemään? Tai... Maan opiskele. Maan. Hyvä. Joo. Opiskelemaan. Joo. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Ja mitä sinä kirjoitat viestin loppuun nyt? Terveisin Amina. Kyllä. Terveisin. Joo. Amina. Kyllä. Joo. Ei pilkkoa. Kato. Terveisin jo tähän. Ei. Ei, joo. Pilkkoa. Joo, ei tule. No niin, terveisin Amina. Hyvä. Joo. Tämä on hyvä viesti. Joo, kaksi. Voisitko lukea tämä kaksi? Joo. Joo. Haluatko vähittää vuoron tuo kaverin kanssa? Hän joo. ei ole nyt paikalla, mutta sinulla on kiire, etkä tehdä hänen puhelinnumeroa jätät hänen tuodalle
anteeksi opettaja, tuodalle viestin, mitä kirjoitat. Kyllä, joo. Sinä, eli sinä olet töissä. Joo. Joo. Ja sinulla on työkaveri, minä. Joo. Joo. Sä haluat vaihtaa vuoroa. Joo, vuoro, työvuoro. Joo. Kyllä. Joo, kyllä. Joo. Mutta kato, hän ei ole nyt paikalla. Joo, ja sulla on kiire. Joo, sinä et tiedä hänen puhelinnumeroa. Okei, ja sinä kirjoitat viestin. Joo. Mitä sä kirjoitat? Mitä kirjoitat? Okei, kirjoitat ensimmäinen hei. Okei, tai vaikka moi, työkaveri. Joo. Joo, moi. Moi, kuka? Kuka moi? Moi. Työkaverille. Nimi, sano nimi. Nimi, okei. Joo. Esimerkiksi nimi. Mikä? Luna, tai Luna. Luna, joo. Joo. Moi, Luna. Moi, Luna. Joo. Moi, Luna. Joo. Esimerkiksi minä kerron, missä sinä olet, Luna, tänään? Okei. Missä sä olet? Joo, tämä on epämuodollinen viesti. Joo. Missä sä olet tänään? Joo. Miksi sinä et ole... Joo, anteeksi, on hyvä kirjoita, on miksi sinä et ole... Töissä. Työpaikalla. Kyllä, joo. Miksi sä et ole työpaikalla? Työpaikalla. Hyvä. Tämä on hyvä sanoa. Kyllä. Missä on? Ei hyvä. On hyvä. Missä sä olet? Okay. Miksi et ole työpaikalla? Joo. Okei. Okay. Okei, okay, mitä vielä? Sinulla ei ole hänen puhelinnumeroa. Eli mitä? Mitä sä et voi... Voi. Joo. Soita. Joo. Hänelle. Sano. En. Joo. En voi. En voi soita hänelle. Sinulle, sulle. Joo. Joo, sulle. Joo. En voi soittaa sulle. Joo. Joo. Kyllä, koska. Miksi? Koska minulla ei ole sinun puhelinnumero. Joo. Joo, työkaveri, mulla ei ole. Okei, okay, mulla ei ole puhelinnumero. Joo, sun puhelinnumero. Joo, sun numeroa, joo, sun puhelinnumeroa, kyllä. Okei, no niin. Ja mitä haluat, miksi sinä etsit? Mitä, opettaja? Joo, miksi sinä... tarvitset nyt puhelinnumeron, tai miksi sinä tulit? Okei, koska minä tarvitsin, olen kiire, ja haluan tiedä, missä hän on. Vähittää vuoro. Joo, miksi? Kaverin. Kyllä, haluaisin. Vähittää. Joo. Vuoroa, kyllä. Tuo sun kanssa, sinä puhut. Joo, sun kanssa. Joo, tai sun sinä kanssa. Kirjoitat hänen. Joo. Sun kanssa, joo. Joo. Milloin? Esimerkiksi haluan huomenna. Joo, kyllä. Tai ylihuomenna. Ylihuomenna, joo. Aamuvuoro, iltavuoro vai... Aamuvuoro. Sinulle sopii. Joo. Sopiiko? Joo. Kyllä. Yli huomenna. Mitä mulle sopisi? Aamuvuoro. Joo. Sopisi parhaiten. Parhaiten. Joo. Parhaiten. Super. Joo. Aamuvuoro. Parhaiten. Kyllä. Aamuvuoro. Miksi? Miksi aamuvuoro? Miksi ei iltavuoro? Koska minulla ei ole aika iltavuoro. Joo, miksi ei ole aikaa? Koska minulla on pieni lapsi. Minä hain lapsen päiväkotissa. En voi toissa iltavuoro. Joo, kyllä. Siksi haluan aamuvuoro. Joo. Joo, en voi tehdä iltavuoroja. Joo.
Joo, ja sinä ehkä puhut esimerkiksi huomenna esimiehen kanssa tästä asiasta. Minkä? Mitä opettaja? Sinulla on pomo, esimies. Ahaa, okei, okay, joo. Ja sä voit sanoa, että huomenna puhun pomon kanssa. Joo, pomon kanssa. Ja huomenna puhun tästä asiasta. Joo, pomon kanssa. Kyllä, asiasta pomon kanssa, kyllä. Joo. Joo. Ja sitten mitä vielä? Pitäisi lopettaa kaunisti. Yeah. Joo, että autatko mua esimerkiksi? Joo. Autatko? Joo. Onko hyvä tämä? Joo. Joo. Hyvä. Autatko mua? No niin. Joo. Ja miten sinä otat yhteyttä sun työkaverin, koska sinulla ei ole puhelinnumeroa. Ehkä sinä tulet, ehkä hän soittaa sinulle, mitä mieltä olet, joo, sinun työkaveri. Hän, joo. Joo, ehkä hän soittaa minulle. No niin, autatko tai mua? Ehkä minulla on joo. Hänen esimerkiksi sähköpostiosoite. Okei. Okay. Voi lähettää minun hänelle tekstiviesti, jos ei ole puhelinnumero. Okei, okay. Mutta tekstiviesti, joo, sinä kirjoitat tekstiviestiä puhelimella. Aha, aha, joo, okay, joo, ei sähköposti. Okay. Vaikka aha. Soitatko mulle? Soitatko mulle, kun ehdit, kun sulla on aikaa? Joo, joo. Kun ehdit. No niin. Ja sitten lopeta tämä. Joo. Mitä sä kirjoitat? Kuka? Terveisin Amina. Joo. No joo, kyllä. Vaikka tämä pieni T. Terveisin piste Amina. Kyllä, joo. Kiitoksia. Hyvä. 3. Voisitko lukea? 3. Aha, missä opettaja 3 on? Joo, nyt näin. Haluat tavata tuo kaverin, lähettää viestin hänelle, miksi, missä, milloin. No niin, joo. Eli sinä haluat, mä oon sun työkaveri, sä haluat joo. Tavata mun kanssa nyt. Lähetä tekstiviesti puhelimella. Okay. No niin. Okei. Okay. Okei. Okay. Mitä sä kirjoitat? Miten aloitat viestin? Moi. Tai moikka. Moikka, heippa. Joo. Morjens. Tiedätkö tämän? Kato, morjens. Minä. En tiedä, opettaja. Tämä on puhekieli. Kyllä, koska. Okay. Joo, koska sinun työkaveri, tuttu. Joo. Joo. Ei virallinen, ei ole. Okay. Joo, se on epämuodollinen viesti. Morjens. Morjens. Okei. Okay. Mitä? Joo. Esimerkiksi minä sanon morjens, Luna. Vaikka ei. Kato, mitä sä haluat? Miksi sä kirjoitat? Koska joo. Haluan tavata hänelle. Joo. Missä? Miksi? Ehdota. Nyt sano, joo, että okay. Hei, okay. Mennäänkö? Tai okay. Tavataanko? Noniin. Joo, hei, tavataanko sulle, kun jos sulla on aika? Joo, tavataanko. Joo. Missä? Tavataanko sulla? Ei. Missä? Mikä paikka? Okei, okay. Esimerkiksi elokuvia. Okei, okay. Mennäänkö leffaan? Yeah. Joo. Joo. Mennäänkö? Leffaan. Leffa. Leffaan. Kyllä. Leffaan. Joo. Milloin? Kysy supiika. Joo, okei. Okay. Jos sulla on aika
Lauantaina. Joo. Onko sulla aikaa? Lauantaina. Hyvä. Joo. Kyllä. Joo. Okei. Mitä vielä? Miksi sinä haluat mennä leffaan? Koska minä haluan menevät minä ja minun kaverin elokuvia katsomaan. Kyllä. Ja ehkä sinä et ole nähnyt sun työkaveria, en tiedä, pitkän aikaan, koska sinä olit lomalla. Joo. Sä olit, olit lomalla. No niin. Olet lomalla. Joo. En ole nähnyt ketä. Pitkä aika. Joo, sua. Sulle. Sua. Sua. En nähnyt sua. Joo. Joo, en nähnyt sua pitkä aika. Pitkästä? Ei, kun pitkän aika. Pitkä aika. Joo, en ole nähnyt sua pitkä aika. Joo, ja miksi siis? Missä sä olet ollut? Missä sä olet käynyt? Ehkä Espanjassa, ehkä Turkissa, ehkä missä? Italiassa? Ehkä tai, joo. Saksa. Okei, Saksassa. Joo. Joo, olen mitä? Vaikka olen tullut. Olen Saksa. Joo, sinä Saksa. Olet tullut. Joo, tullut. Okei. Suomeen. Okei. Milloin? Olen tullut. Okei. Olen tullut. Joo. Saksasta. Saksasta. Mistä? Kyllä. Suomessa. Joo. Olen just tullut Saksasta Suomeen. Mihin? Kyllä. Joo, esimerkiksi olen mihin? Olen tullut esimerkiksi toukokuun. Eikö, olen just tullut. Just. Eli en tiedä, miten voi tätä selittää. Ei toukokuun. Kato, nyt esimerkiksi. Ootapa, nyt lokakuun. Joo. Kuukausi. Joo, nyt lokakuun. Ja sinä olet just tullut. Ehkä tänään. Joo. Joo, tänään, okay. Ehkä aamulla, tai olet just tullut, joo. Saksasta Suomeen, joo. Ja olen tullut Saksasta Suomeen. Oliko kiva matka? Joo, kiva matka. Olen tullut tiistaina esimerkiksi. Tiistaina, okei. Okay. Joo. Kyllä. Sitten tulin, joo. Tiistaina. Mistä? Saksasta. Mihin? Suomiin. Suomeen, kyllä. Mä tulin tiistaina Saksasta Suomeen. Oliko kiva matka? Loma. Joo, on hyvä kiva matkusta Saksassa. Joo. Saksasta. Joo. Olipas kiva matka. Joo. Joo, sä kirjoitat. Olipas kiva matka. Olipas joo. Kiva matka. Kyllä, olipas kiva matka. Joo. Hyvä. Kyllä. Mitä vielä? Mennäänkö leffaan? Onko sulla aika lauantaina? En ole nähnyt sua pitkä aika. Mä tulin tiistaina Saksasta Suomeen. Olipas kiva matka. Mutta minäpä kerron sulle, koska sinä puhut. Lauantaina, joo, ehkä, kyllä, joo. Mitä sä kirjoitat? Mäpä kerron lauantaina. Joo, mäpä kerron sulle. Lauantaina. Joo, kaikesta lauantaina. Lauantaina, joo, jos me nähdään. Onko hyvä? Kyllä. Kyllä, opettaja. Joo, okei. Okay. Ja miten sä lopetat nyt viestin? Terveisin Amina.
Joo, tai sitten vain riittää sun nimi. Joo, joo, Amina. Joo, Amina, kyllä. Voisitko lukea nyt koko viestin? Lue tämä. Kyllä, opettaja. Tämä on kolmas. Kyllä, joo. Okay. Ole hyvä. Haluat tavata tuo kaverin, lähettää viesti hänille. Miksi, mistä, milloin? Morjoisin minikko leffaan. Onko sinulla aikaa lauantaina? En ole nähnyt sua pitkä aikaan. Me tulin tiistaina Saksasta Suomiin. Olipas kiva matka. Mepä kerron sulle kaikista lauantaina, jos me nähdään, Amina. No niin, onko hyvä viesti, Amina? Onko joo, hyvä? Joo. Tosi hyvä viesti. Tosi hyvä, kyllä. Joo. Joo. Minä kopioin, tai ehkä minä lähetän sinulle dokumentin, tämän tiedoston dokumentin. Tämä on tosi joo hyvä, ja opettaja, sinulla kiitos paljon. Joo. Sinä auta paljon mulle. Minä haluan joka päivä sinun kanssa nukkua Suomeen ja okay tapata, okay, koska minä joo, oppi paljon. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos paljon. Pieni hetki, odota. Okei. Okay.